Joo, eli tervetuloa taas kanavani pariin. Ja tällä kertaa meillä on tämmönen. Eilen kävin Kärkkäiseltä hakemassa 249 euroa ja tää oli viimeinen malli. Ja tää pitäisi siis olla sisäkäyttöön tehty FPV. Eli tällä niinku pitäisi. No siinä on aika hyvä kuva, miten sohva voi kääntää, laittaa vähän valoa ja muuta. Että se. Joo, se menee jääkaapillekin tossa että, ja vessaa. Että, joo, eli tämmönen tuli hommattu. Munhan ei pitänyt tämän talven aikana enää mitään tommosia hommata, mutta tuli hommattu se. Eli tämän näköisestä laitteestahan on kyse. Tämä on hienon näköinen. Ihan siistin näköinen. Ja sitten mikä huomioitavaa on. En tiedä onko jo kaikki huomannut. Ehkä moni on sen huomannut jo, että potkurit on alapuolella. Nehän on yleensä tässä on tää Hupsani esimerkiksi, niin potkurithan on yläpuolella normisti. Ja tässähän ne on alapuolella nuo potkurit. Elikkä tässä on tuossa on tuo laturihomma, tuo on kyllä aika periaatteessa voisi ottaa noin. Niin sitten on helpompi ladata. Tuohon voi laittaa se laturi kiinni vaikka tuohon iPadin. Ehkä tuo iPadin laturikin käy tuohon. Mä vähän epäilen, että se kyllä käy. Eli noin. Lataaminen tapahtuu sitten tuosta. Eli mun täytyy ladata toi akku. Mutta tommonen tuli nyt. 2500 hintaa. Sitten tässä on itse ohjain. Ohjainhan näyttää todella hyvältä. Ja tuossa on vielä näytön suoja. Näytön suoja. Ja täällä on lentomoodit. Eri lentomoodeja. Tuolla on video. Siellä saa myös otettua video ja kuvaa tuolta muistikortille. Eli tämähän on erittäin vaikuttava. Tämä ohjaanhan on aika niinku. Tämähän on niinku aika massiivinen tämmöiseen. Että tämä on niinku. Ja mun mielestä tämä on aika järeen oloinenkin. Että tämä ei ole mikään. Toki on metallia toi, mistä pidetään kiinni. Mutta tämä on varmaan ihan. Alkaa olla vähän niitä parempia FPV:itä. Että tämä nyt ei ole ihan niitä 50 leluja, mutta. Tämmönen tosissaan tuli hommattua. Semmonen tuli hommattua tällä kertaa, vaikka mulla oli ajatuksena se, että mä en tälle kaudelle hommaa mitään, mutta semmonen taas tuli hommattua. Eihän sille voi mitään. Se kun tuli hommattua, niin se tuli hommattua. Noita alkaa olla kyllä aika paljon, että tilat alkaa kyllä varmaan loppua kuin kesken. Mutta semmonen video tällä kertaa. Ja nyt täytyy sanoa, että en tiedä kyllä sit tulevista videoista. Ja niin nää on muuten, nää kuuluu myös siihen. Elikkä tuo 249 hintaa kuuluu, sit täällä on tämmönen. Elikkä siihen kuuluu niin nää lasit kuuluu samaa hintaa. Ohjain ja sitten toi kopterin. Mun mielestä se on aika edullinen paketti. Täytyy nyt jossain vaiheessa sitten kokeilla, että mä en tiedä. Nyt on kyllä niin kovat pakkaset, että mä en ainakaan ulos, mutta ei tää sisälläkään kyllä. Mun pitäisi löytää joku semmonen lennätyshalli, missä vois käydä lennättämässä, mutta. Ei tässä tällä kertaa.
tällä kertaa ei se sen kummempia ole, että ton nyt halusin tuoda esille tuossa, koska se nyt oli uusi tuote. Enkä mä tiedä, mä en tilaajia saanut ihan toivotulla tavalla, että enkä katselu kertoa, että tää voi olla, että tää vähän hiipuu tää videoiden tulo, että mä en oikein tiedä, että kuinka kauan mä jaksan tykittää tällä vauhdilla näitä videoita. Kunhan sit oikeastaan, sehän on ihan sama, kun mä kattelisin täällä kotona ne. Kun en nyt kato kukaan, niin ei sit oikeasti sit pitkästä juoksussa, niin kyllä siinä alkaa vähän niin kuin se motivaatio oikeasti sit niin kuin hiipumaan. Että kyllä mä nyt omaksi iloksi sitten, on tossa toi Facebook ja Instagram, että ehkä mä sinne tumppaan niitä, kun siellä näyttää olevan, että saa koko aika uusia seuraajia ja muita, niin en tiedä, että oliko tää viimeinen video. Katsotaan nyt. En tiedä. Näihin kuvia tunnelmiin.